Moi, moi, me nyt jatketaan tätä pakkausvideota, niin Iiris pakkaa tässä Kyllä. nyt tarpeettomat hygieniatavarat. Mitä me ei tarvita, koska meillä on tosi paljon näitä. Tässä on esimerkiksi silversampoot, sheivausaineet ja conditioner. Joo, kiitos. Eli siis, onks tää siihen vaan. Hyvin oli laitettu. Sä et varmaan tarvitse tätä. En. Niin. Tänään mä oon 33 viikolla muuten. Cleaning tää meikinpoistoaine. Mä en käytä meikinpoistoaine. Ja sit kaikki tyhjä jätä sinne, niin mä heitän ne sitten roskiin. Toi on vauvalle. No niitä ei nyt tarvitse. Nekin voi laittaa. Mä luulen, että me laitetaan ne erikseen. Ei, kun ne on hygieniatavaroita niin. kumminkin. Jep. Ja kaikki tyhjä jää tähän, niin mä laitan ne sit roskiin, kun oot pakannut. Joo. Täällä ei ollut mitään, niin tää roskiin. No, mä sanoin, että jätä siihen. Hiustaväri. Sitten kun joskus taas tekee mieli värjäillä. Joo, mä en muistanut, että mulla on tätä, mutta tossa on esim. Purple shampoota. Sitten jatketaan roskiin. Niin jatketaan. Äsken tuli että oli tää... Tila loppu. Just näin. Ne voi laittaa. Me ollaan just ostettu kasvanaamit, että nää voi laittaa. Siellä on nyt... Sitten mutapäänaamio. Jotain. Mutapää. Joo, sitten... Mutanaamio. Täältä voi laittaa... Tossa on jotain vielä. Kaikki ylähyllyltä voi laittaa pois. Okei. Kiitos. Au. Kiitos, au. Joo, sun pitää nyt pitää sitä. Meillä on kissa! Simpa, onko se söpö? Niin. Äidin vauva. Mä oon kai ostanut Teemulle tai joskus. En oo varma. Oliks toi se? Oli. Hyvä, hyvä. Katsotaan, että se on kiinni. No jotain Teemun hommia. Sitten täällä on... Onks tää aurinkorasvaa? On. Tämmösiä. Noin. Me ei voida ottaa meidän hammastahnoja, hammasharjoja pois, eikä noita siteitä, koska näitä me vielä tarvitaan. Me otetaan noi pois. Aurinko häikäisee. Niin häikäisee. Tää on niin säädy, kun noi lähtee. Mutta meitä odottaa kivempi kämppä ja tälleen kivemmassa alueessa ja joo. Noit sydämiä on sit lisää, mutta niitä on nyt pinkkeinä sit vaan. Mä en löytänyt noit värejä. Joo, nyt on. Sitten vielä noi tosta. Mutta on ihana toi aurinko. Yes. Teemu nyt ottaa noi takit. Laitan kaikki takit tänne. Kyllä. Koska niitä ei tarvii. Kato kuka tulee. Tuleva! Tuleva! Saa tulla. Moi kulta! Piiloa äkkiä. Tuolla on muuten Simpan keinu. Sille pitää keksiä sit oma paikka. Eikö se voi mennä tuohon samaan syssyyn? Ei, kun siis siellä uudessa kämpässä. Moi moro! Kulta, No niin, säikähti. Siinä uudessa kämpässä tarkoitin. Joo. Nyt mä kuvaan, kun Teemu laittaa noit. Justhan sä sanoit. Ei, kun mä keskityin Simpaan liikaa. Simpa! Ei mä en ehtinyt. Mutta siis täällä on törkeen ihana sää. Vitsi. Oi. Siis että Teemu heittää tietenkin mua päin jotain. Kiva.
Ja sitten on vielä eteisestä noin kaikki. Joo, siirrytään sitten eteiseen. Ja tässä Teemu nyt. Joo, ja tässä mä oon pakannut jo jotain. Joo, me ollaan pakattu aika paljon. Mä sain mun vesot tällaisen ihan sikasöpön taulun. Oh god. Tulee kyllä niin käyttöä. Joo. Tässä kuvaan nyt tätä vaihetta. Nyt meillä on näin paljon takkeja, joita me ei käytetä. Niin. Oi, varovasti kulta. Esimerkiksi tääkin on mun Musu. Niin. Siinäpä tulee aina katsoa, että mitä mä tehdään. Sitä kiinnostaa. Äiti silittää. Niin kiinnostaa, se on tosi utelias. Meikki-jutun. Ai niin, Teemulla on meikkiä sen takia, koska me kuvattiin meidän yhteiselle kanavalle, missä mä meikkasin sen. Joten... Ei oo jaksanut ottaa pois vielä. Niin. Haluan vaan tän nyt pois alta ensin, et... Varo simpaa siellä. No antaa olla. Tässä vielä siis mun ihan sairaan söpö. Mä odotan, että mä pääsin käyttämään tuota raskoiden jälkeen, niin toi kakki tai nahkalätty valkoinen. Eli tässä tää video oli. No, tää oli nyt aika pieni, mutta tää on tämmönen niin kuin sarja. Eli menkää kattoo ensimmäinen osa. Mä alan tänään editoimaan näitä kaikkia videoita. Mut ensimmäinen muuttovlogin osa meidän kanavalta. Ja sit siirtykää niin kuin mun kanavalle, eli tänne. Mut joo, toivottavasti tykkäätte tästä. Ja meillä tulee kans asunnon esittelyvideo. Sitä on pyydetty tästä, mutta kun me muutetaan nyt, niin voidaan tehdä siellä. Tykätkää tästä videosta ja kommentoikaa jotain kivaa. Heippa!